Hyvää päivää. Joo, kyllä se kesä kuivaa, minkä on kastellut. Ei siinä paljon vettä enää ole. Otetaas tosta vähän. Kyllä se kuivuu, mutta jos nyt tulee taas joku kova sade, niin kyllä tää on sit taas ihan täynnä. Kyllä tää nyt pieni takaisku oli. Mutta toisaalta kyllähän tässä pystyy tälleen kaivaa aina tänne syvemmäksi, sitten päästään sen veden tänne. Sitten kaivaa tuolta puolelta. Kyllähän tää nyt saa tehtyä, mutta vähän sotkasta hommaa, sotkeentuu. Apua, käteen osu, mutta apua. Sotkusta on. Joo, nyt tehdään Mä en jaksa tehdä erillistä höpinävideoa. Täällä tehdään yhdistetty kaivos- ja mainoskatsausvideo. Saadaan nauttia tästä hienosta maisemasta samalla kun luetaan näitä mielenkiintoisia lehtiä. Ui, eurolla enemmän. Halpaa. Puna- ja marinoidut filesuikaleet, 5 euroa kappale. Onks toi halpa? Toi on se iso rasva, 800 grammaa. Toi on halpa, onks se halpa? Eurolla enemmän. Vai oliko se eurolla vähemmän? Mites päin se meni? Ui. 2 euroa, 3 euroa. Mutta jos se on eurolla enemmän, niin... Ei kun euron päivät, se on eri. Tää on eurolla enemmän. Siellä olisi viinirypäleitä. Ja sitten olisi kallista kalaa ja... Ai niin, ja koulut alkaa. Aina se alkaa näin aikaisin jo. Nyt on vasta heinäkuu. Paitsi että... Vai onko se mun pään sisällä vaan joku... Joku ongelma. Siis heinäkuu. Mut hetkinen, eihän tässä ole enää kuin 2 viikkoa, niin alkaa koulut. Tai joillain alkaa. Mulla tulee aina semmonen fiilis, että ostakaa kaikkia tavaroita. Koulut alkaa, vaikka nyt on vasta heinäkuu, mutta... En mä tiedä, onko se liian aikaista. Vai pitäisikö vasta mukaan heti edellisenä päivänä vasta ilmoittaa, kun koulut alkaa. Mutta sitten on, eihän siinä ehtis. Ehkä tää on ihan hyvä aika, en mä tiedä. Voi olla, että mä oon vähän liian foliohattu välillä. Mutta se on ainakin, se ei ole liioittelu se, tai siis se ei ole folio. Se, että lokakuun alussa aletaan jo myymään noita joulujuttuja. Eikö se ole aika aikaista mun mielestä? Mun mielestä se on vähän aikaista. Eihän siinä mitään kaupallista ole. Joulu on lähimmäistä, niin kuin ei siinä ole mitään kaupallisuutta. Sitten Lidlin kusetukset, mitäs täällä kusetetaan? Ui, halpaa kalaa. Tossa olisi tommosia, mutta en tiedä. Ei täällä ole mitään. Täälläkin on koulut alkaa. Itse asiassa piti oikeastaan noiden koulu... Kun se on se päivämäärä fetissi on taas.
Elikkä joku tietty. Sen takia piti raahata nää mukaan tähän nää. Et saadaan toi. Saadaan päivämäärä. Niinku päivämäärän narkkari saa päivän annoksen päivämäärä paasausta. Muuten ei pysty elää. Jos ei saa näitä. Eiku sesonki juttuja, ne pitää aina hehkuttaa. Paktos kool. Nyt ei olekaan se. Eikös sillä Alice Cooperilla ole souls in, eiku souls out. Niin nyt pitää olla souls in. Joo. Eikö tää, joo, moikka!